Asiakas- ja potilasturvallisuus on tärkeä osa sosiaali- ja terveydenhuollon laatua. WHO suosittelee asiakas- ja potilasturvallisuuden kokonaisuuden sisällyttämistä alan tutkinto- ja täydennyskoulutuksiin. Vuonna 2022 julkaistu kansallinen asiakas- ja potilasturvallisuusstrategia painottaa myös koulutuksen tärkeyttä. LAB-ammattikorkeakoulun PedaSafety-hankkeessa on tuotettu koulutusmateriaalia asiakas- ja potilasturvallisuudesta. Tässä verkossa suoritettavassa koulutuskokonaisuudessa on huomioitu sosiaali- ja terveysalan työkenttä laajasti. Koulutuskokonaisuus koostuu lyhyistä paloista, eli mikroista, jotka voi suorittaa milloin ja missä tahansa. Meillä Etelä-Karjalan hyvinvointialueella ei tähän asti ole ollut mitään yhtenäistä asiakas- ja potilasturvallisuusosaamisen varmistamisen menetelmää. Ja jossakin yksittäisissä työyksiköissä kyllä ollaan niin kuin uusia työntekijöitä perehdytetty jollakin yksittäisellä verkkokurssilla, mutta tällaista kattavaa systemaattista asiakas- ja potilasturvallisuusosaamisen koulutuspakettia meillä ei ole ollut tähän asti käytössä. Henkilöstön iso määrä ja oikeastaan vaihtuvuuskin niin tuo omat haasteensa järjestää tällaista asiakas- ja potilasturvallisuuskoulutuksia henkilöstölle. Ja siitä syystä on äärimmäisen tervetullutta tällainen verkkokoulutuspaketti, jossa pystytään suorittamaan kursseja itsenäisesti omaa tahtia. Ja kuitenkin tämä kurssi on riittävän kattava sen perusosaamisen varmistamiseen. Koulutuskokonaisuus rakentuu 5-portaisesti. Alussa käydään läpi perusteita ja tunnistetaan asioita. Koulutuksen myötä osaaminen syventyy ja lopussa käydään läpi, miten vaaratapahtumien pohjalta toimintaa voidaan kehittää. Vaikka asiakas- ja potilasturvallisuusosaaminen ja kliiniset taidot on turvallisen hoidon kulmakiviä, niin viime kädessä pitää muistaa kuitenkin se, että organisaation ja työyksikön turvallisuuskulttuuri määrittelee pitkälti sitä, kuinka turvallisesti me potilaita pystytään hoitamaan. Eli tällainen suhtautuminen turvallisuuteen, safety always periaate, kuinka se näkyy siinä yksikön toiminnassa, arvoissa, johtamisessa, niin se viime kädessä määrittelee sen turvallisuuden tason. Turvallisuuden ennakoiva riskien hallinta on jäänyt sote-ympäristössä melko vähälle huomiolle, jos verrataan muihin turvallisuuskriittisiin organisaatioihin. Ja varmaan tässä on syynä osaltaan se, että sote-puolella hyvin herkästi ajatellaan potentiaalisista uhista tai läheltä piti tilanteista, että eihän tässä mitään hätää, kun ei mitään käynytkään tällä kerralla. Ja unohdetaan se tosiasia, että ellemme jotenkin opi niistä läheltä piti tilanteista, niin jossain vaiheessa se realisoituu potilaaseen vastaavanlainen vaaratapahtuminen. Systeemilähtöisen vaaratapahtumien käsittelyyn ohjaa sellainen ajatusmalli, että mietitään, että kenelle tahansa työntekijälle todennäköisesti olisi käynyt samanlainen virhe, jos olisi joutunut toimimaan, työskentelemään samanlaisissa olosuhteissa ja siinä ympäristössä, missä vaaratapahtuma on käynyt. Jos me halutaan oppia näistä vaaratapahtumista, niin meidän pitää nimenomaan löytää niitä järjestelmässä olevia myötävaikuttavia tekijöitä, jotka altistaa työntekijät virheille. Vaaratapahtumien käsittelyssä on tärkeää myös muistaa, että inhimillinen virhe ei ole ikinä syy vaaratapahtumalle, vaan se on seuraus jostain työympäristön prosesseista tai muuten siinä työympäristössä olevista heikkouksista, jotka taas myötävaikuttaa sille, että ihminen ei voi toimia turvallisesti, eli altistuu virheille. Koulutuskokonaisuus sisältää 8 osiota, joiden kesto on yhteensä noin 4 tuntia. Koulutuskokonaisuus sisältää asiantuntijahaastatteluja, animaatioita ja infograafeja. PedaSafety-koulutuskokonaisuus soveltuu käytettäväksi sosiaali- ja terveysalan ammattilaisilla sekä opiskelijoilla täydennys- ja peruskoulutuksena.